Ja nyt Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari! Mika Häkkinen on maailmanmestari! Kaudella 98. Schumacher joutuu keskeyttämään. Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailmanmestari, Keke! Se on totta! Mika on maailmanmestari! Schumacher on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa. Kaikki hyvin! Kaikki hyvin! Mika on maailmanmestari! Ja siinä se näkyy! Mieletön tilanne! Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Loistavaa! Emme tällaista ratkaisua tietenkään toivoneet, mutta ainahan se on autokilpailussa mahdollista, että se keskeytyskin tulee. Toinen tekninen murhe, Mika. Schumacherihan pelasi tietoisen riskin näillä pehmeillä renkailla ja se kostautui. Me nähtiin jo aikaisemmin nuo jarruongelmat. Se johtui siitä, että etupyörä oli mennyt rakoille jo. Ja Mika tulee varikolle, totta kai saman tien. Nyt ei ole enää mitään menetettävää. Uskomaton päivä. Uskomaton.